I haven't actually seen the Game of Thrones series, but the controversy is too high. So I did read the plot synopsis of the latest episode. So I got the general idea. Oh yeah, I have also read books. Got the book right here. Yeah, by the way, the Daniel Cole's Resnook book is terrible. So not be recommended to anyone. Anyhow. Game of Thrones. Kokonaan omat johtopäätöksensä oli tehnyt Uruguay, joka jättäytyi kotiin suivaannuttuaan eurooppalaisten nuivaan suhtautumiseen 4 vuotta aiemmin. Kun vielä 1930 joukkueet piisi osittain täytellä mukaan, nyt halukkaita oli enemmän kuin voitiin mukaan ottaa. 32 maata ilmoittautui, joten FIFAn oli järjestettävä karsinnat. Ne olivat tänne politikointia ja kuriositeetteja, joista suurin oli Italian joutuminen karsintaan. Anyway, I think the winner of the throne will be Gumball.